Mä oon Emme Kanjamele, 21-vuotias, tänä vuonna 22 ja on Helsingin Mäkelärin urheilulukiossa vielä. Millainen oot luonteeltasi? Hauska äijä varmaan, muiden mielestä. En mä edes tiedä. Chilli äijä, chilla aina. Miten päädyit jalkapalloilijaksi? No, en mä tiedä, pelannut pienenä aika paljon naapureiden kanssa ja tälleen. Sitten se taisi lähteä. Ronaldinho, esikuva, Thierry Henry. Minkä ikäisenä aloitit jalkapallon? Seurajoukkueessa mä aloitin 12-vuotiaana. Ja muuten ihan pienessä asti pihalla. Mitä vahvuuksia sulla on ihmisenä? Uskon, että mä oon henkisesti vahva. Ja vakavissa tilanteissa, kyllä mä osaan olla vakava, mutta mä osaan ottaa kaikki semmoset rauhalliset puolet, tiedätkö? Et ei ole liian vakava elämä sitä omalla tavalla. Millainen on sun normaali päivärytmi? Opiskelun merkeissä, sit on treenit, yleensä 2 treenit päivässä ja silloin vapaapäivin yleensä mä vaan otan easy. Mitä kaikkea muuta puuhailet jalkapallon ja koulun ohella? Aika paljon FIFAa, ystävien kanssa välillä syömään, vähän vaihtaa kuulumisia ja aika tylsää ja mä oonkin. Miten sulla sujuu koulun ja urheilun yhdistäminen? Nyt, kyllä se on sujunut aika paljon, mutta ehkä enemmän jalkapallon niin kuin merkeillä on menty, mutta lukio ihan just ohi, niin sitten ei ole enää koulu. Minkälaiset tavoitteet sulla on futiksen kannalta? Tietenkin pelaa Euroopassa ja huippusarjoissa. Se vaatii kovaa duunia tietenkin, mutta kaikki on mahdollista. Näillä vahvuuksilla niin kaikki on mahdollista. Pitää vaan hioa pienetkin jutut kuntoon, niin uskon, että kaikki tulee mennä hyvin. Mikä on tähän mennessä hienoin kokemus jalkapallon parissa? Nyt on aika monta kyllä. Ehkä joskus nuorena. Kai Palmaan turnaus. Voitettiin se finaali ja valittiin turhaksi parhaaksi pelaajaksi, niin se ei mun päähän. Miten on sujunut maajoukkuepelit? Mun mielestä omalta osalta niin parantamisen varaa tietenkin. Hyvin jotkut pelit, mutta parantamisen varaa tietenkin on aina.